Suomessa ikäihmisten osuus koko väestöön nähden kasvaa. Miten rakentaa senioreille hyvää arkea on polttava kysymys monessa kunnassa. Joillakin paikkakunnilla on lähdetty hakemaan ratkaisua perinteisistä poikkeavin keinoin, muun muassa sosiaalisen sirkuksen avulla. Sosiaalinen sirkus auttaa ihmisiä kohtaamaan ehkä helpommin toisiaan ja luo sitä vertaistoimintaa nimenomaan tämän sosiaalisen kautta. Tehdään yhdessä ja koetaan yhdessä vähän erilaista arkea. Samalla myös hullutellaan ja hassutellaan. Tämä sosiaalinen sirkus linkittyy vertaistoimintaan laajemminkin meidän projektissa. Meidän Yhdessä mukana -projekti on Setlementtiliiton koordinoima kokonaisuus, jossa on 6 paikkakuntaa, joilla me tällä hetkellä toimitaan. Esimerkiksi yli 60-vuotiaat, juuri eläkkeelle jääneet. Miten he saa meidän vertaistoiminnassa tai uutta täytettä sinne elämään silloin, kun yhtäkkiä ei olekaan enää sitä työtä, joka täyttää sitä päivää, vaan että on vähän semmoista uudenlaista ajankäytön mahdollisuutta. Myös jos ajatellaan, niin meillä on aika paljon erityisryhmiä, että jonkun verran tehdään töitä ikääntyneiden kehitysvammaisten kanssa ja romaneiden kanssa ja haetaan sitä, että jokainen ihminen, ihan kuka tahansa meistä, niin saa jotain meidän vertaistoiminnasta. Muun muassa Hämeenlinnassa toimiva Yhdessä mukana -projekti on osa valtakunnallista Eloisa ikä-ohjelmaa, joka kerää projekteja ympäri Suomen isomman katon alle. Eloisa ikä on Raha-automaattiyhdistyksen avustusohjelma ikäihmisten hyvän arjen puolesta ja sitä toteutetaan yhdessä Vanhustyön keskusliiton kanssa. Tässä on kaiken kaikkiaan tulee olemaan runsas 30 osahanketta mukana. Mihin me nyt sitten pyritään tällä ohjelmalla, niin lisäämään ikäihmisten osallisuutta. Eli se tarkoittaa sitä, että jokaisella ihmisellä olisi tunne siitä, että kuuluu johonkin yhteisöön ja on mahdollisuus osallistua jonkun yhteisön toimintaan. Toinen iso tavoite on se, että me parannetaan yhteistyötä järjestöjen ja kuntien välillä. Kolmas iso tavoite on muuttaa yhteiskunnan kansalaisten asenteita ikääntymiseen. Me halutaan tuoda ikäihmisten moninaisuus esille ja korostaa sitä yhdenvertaisuutta, että kaikilla olisi mahdollisuus osallisuuteen. Ikäihmiset ei ole toisia, ikäihmiset on meitä.